Whoa. Katsotakaa minkä väristä vettä. Täällä on jääkarhun jälkiä. Herranjumala, mikä näkyy. Ihan käsittämätön fiilis. Mitä tässä voi tehdä? No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota mun elämän hurjimmasta seikkailusta kohti Grönlantia. Niin kuin te tiedätte, mä oon mukana Arktinen retkikunta -nimisessä TV-ohjelmassa, joka tulee Discovery Plusalta ja TV-vitoselta. Ja tämän ohjelman kuvauksissa mä saan ottaa tämän kameran mukaan ja kuvata reissun mun omasta näkökulmasta. Eli me ei muuta kuin tervetuloa katsomaan videota, jossa matkataan kohti maailman suurinta saarta, joka on ainakin vielä jään ja lumen peitossa. Siinä on meikäläisen bagi, pienempi reppu, rinkka, joka on tyhjillään. Ja tossa tommonen pakkaus, missä on kaiken näköistä ruoanlaittokamaa sun muuta, vesisäiliöä. Siinä on teltta ja tässä on mun toinen kenkä. Meni varmaan 15 minuuttia aikaa laittaa noita narut. Kaikki on merkattu Roni tai R-kirjaimella. Ja pahanskat, koska mä oon se tyyppi, joka kadottaa ne ensimmäisenä. Me oltiin Nuuksiossa harjoittelemassa leirielämää mahdollisimman surkeassa säässä. Kokeile tosta. Kääntää varo. Hyvä. Tänne kato nyt. Täydellinen. Tuosta? Joo. Nyt se on sininen, niin nyt se on kyllä toimii. Kuulemma nääkin märät, kylmät ja tuuliset säät ei ollut mitään siihen verrattuna, mitä Grönlannissa oli luvassa. Siellä teltta valmistuu. Meikäläisen on tuolla. Testää menee kiittää. Mielenkiintoinen ystävänpäivä. Terkkuja kotio. Doddi, ensimmäinen yö teltassa, samassa teltassa, missä nukutaan Grönlannissa, ja mun telttakamuna on Sauli. Meitsi, mahtavaa olla sun kanssa samassa teltassa. Tänään tuli viesti aamulla, että Saulin kanssa nukut, ja mä olin, kuulostaa hyvältä. Mieti, hei, me ollaan kohta Grönlannissa ja 2 viikkoa ollaan sitten tässä samassa kopissa, niin tulee olla kyllä ihan mahtavaa. Älä nyt vielä sano. No en tiedä. Nukutaan yksyä alta pois. Jep. Mutta mukava kööri kyllä. Jotenkin tosi kiva meininki tässä jengissä, että otetaan asiat silleen tosissaan, mutta kuitenkin vähän kieli poskella. Että tästä tulee kyllä varmasti niinku ikimuistainen reissu. Jep. No niin, ja taas tää on sumentunut. No nyt näkyy. Öitä. Hieman yli kuukaus reissuun lähtöön ollaan täällä harjoittelemassa jääkarhuaidan pystyttämistä. Meillä kaikilla on tämmöiset erikoistehtävät tälle reissulle ja mun ja Katjan tehtävä on tää aidan pystyttäminen. Homma siis toimii niin, että kun jos jääkarhu tulee, niin me ollaan pystytetty 13 tikkua, joissa on narru välissä ja jos siihen narrun kävelee, kuuluu pam, joka sitten säikäyttää ne jääkarhut pois. Kolme päivää reissuun, nyt on pakkaamisen aika. Mulla on tässä paperilista kaikista asioista, mitä pitää ottaa mukaan. Herranjestas, paljon näitä oikein on. Nämä kaikki asiat pitäisi tunkea tähän laukkuun. Makuualusta. Otsalamppu. Kompassi. Päähineet, käsineet, jalkineet. Kompassi. Hyvät naiset ja herrat, tämä tässä on kusipullo. Toi tosta avataan ja sit vedetään toi ilmapallo ja niin, loppu varmaan arvaattekin. Noni, pitäkää kanava pysty silloin, kun mä oon pois. Joo. Ja pelit sen kun jatkuu. Jonkin verran tuli kamaa mukaan. Mahtuuko se tänne? Kiitos kyydistä. Ole hyvä. Nähdään 2 viikon päästä. Moi moi. Lentokentällä meidän parikymmenhenkinen tiimi hyppäsi koneeseen kohti Islantia. Siis kattokaa kuinka paljon jalkatilaa tässä on. Lentoja Grönlantiin tehtiin vain 2 kertaa viikossa, jonka takia me jouduttiin majoittumaan Islantiin 2 yöksi. Ikkunasta kun katteli Islannin vuoristoja, oli hurja ajatella, että tommosissa olosuhteissa mä tulisin asumaan päälle viikon ajan. Islantilainen aamupala. Hintalappu 60 euroa. Paikallinen herkku, kalanmaksa, shotti. Joo.
Toimii vesimelonin kaa tosi hyvin. Tuttu paikka. Tänään meillä on vapaa päivä. Lähdettiin pyörimään tänne Islannin keskustaan, missä mä olin itse asiassa puoli vuotta sitten. Huhku tuulee. Jotkut ehkä muistaa, että viime kerralla kun mä olin täällä, mä kävin semmoisessa valassafarissa. Ja kävi aika huono tuuri. 2 tuntia kierrettiin eikä nähty yhtään valasta, joten nyt olisi tarkoitus mennä uudestaan. Mut joo, siellä on vielä pari tuntia, niin ennen sitä olisi tarkoitus lounastaa ja käydä fallologisessa museossa. Mikä se on? Kohta saatte tietää. Ei nyt tuu. Kato. Ainoa peto, joka syö ihmisiä. Jääkarhu. Siis miten mulla voi olla aina ongelmia porttien kanssa? No, thank you. Tää on kyllä semmonen paikka, että mä en varmaan voi kuvata minnekään, koska mainokset lähtee videosta. Mutta tää on siis, miten tää nyt selittäis miehen kautta uroksen sukupuoli museo. Täällä on siis kaikenlaisten eläinten. Noin varmaan pitää blurrata. Ne on vielä tommosissa vesisäiliöissä, että ne säilyy. Uff. Vaikka mä oon käynyt ties kuinka monessa museossa, niin tää oli kyllä kaikista oudoin. No nyt on kyllä pieni. Onks tää niinku orava? Tähän on niinku suurennuslasi. Aika symppis. Ui oma. Siinä on eläin, minkä mä haluan joskus nähdä. Sarvivalas. Nyt mä oon nähnyt sen alaosan vaan. Sauli, viittikö sä mennä siihen viereen ihan vaan silleen? Tähän. Joo. Islannin käsipallomaajoukkue. Joo. Semmonen lahja. Onhan täällä sit myös. Joo, lähdetään pois. Ja niin oli valas safarin aika. Sit se on taas meno. Kuulemma aamun porukka oli nähnyt valaita vaikka kuinka paljon, mut nyt tossa pikkasen sato ja se nosti pienen myrskyn, niin toi vetäjä kysyi, että halutaanko me oikeesti lähteä tonne. Ja mun mielestä oli vähän outo kysymys, että miksi meiltä kysytään, että halutaanko me lähteä, että eikö he tiedä, että milloin kansi lähtee ja milloin ei. Mut joo, tulee varmaan aika villi kyyti taas. Vitsi jos mä näen valaa. Vitsi jos mä näen. Sit mä oon nähnyt kaiken, paitsi Grönlannin. Ja sen näkee tän jälkeen. Meidän jengi hyppäs veneeseen kyytiin, ajettiin rauhassa ulos satama-alueelta ja painettiin kaasupohjaan. Edessä 3 venettä. Se voi tarkoittaa, että siellä on jotain nähty. Nyt on niin monta venettä vierekkäin, että ihan varmasti jossain täällä on näkynyt valas. Ei auttanut muun kuin olla silmätarkkana, kunnes. Ehkä. Tää on se hetki. Tää on se hetki. Näytäs olevan muutamakin kappale. Joo, se on valas. Mä näin pyrstöä. Is it dolphin or whale? There is both whales and dolphins, I think. Yeah. Kaikki oli innoissaan mun näkemästä valaan pyrstöstä, mutta sitten. Or maybe they are all dolphins. Too small. Yeah. Taisikin olla delfiinejä. Uima! Kattokaa! Ihan käsittämätön. Siinä jo! Ui! Wow! Nyt on nähty jotain. Olihan se kiva nähdä delfiinejäkin, mutta niiden takia me ei tultu. Me tultiin näkemään valas. Näkyyks vettä vai mitä siellä näkyy? Näkyy niin kuin just sellainen vesisoi. Humpback whale. Mikä on humpback whale? Kaskelotti. Kaskelotti. Siellä. Joo, siellä näkyy. Siellä roiskuu taas. Tuolla. Ui juma!
Siinä on jytky. Siellä. Pari kertaa 10-metrinen köriläs kävi pinnalla hörppäämässä happea, kunnes sukelsi takaisin meren syvyyksiin. Viimeinen ilta Islannissa. Me oltiin tuossa just porukalla vähän illallistamassa ja huomasin, että nyt oikeastaan tunnelma pikkasen muuttuu. Et tähän saakka me ollaan vähän naureskeltu ja oltu innoissaan siitä, että lähdetään reissuun. Mutta tuolla illallisella me kaikki yhtäkkiä tajuttiin, että hetkone, me ollaan menossa Grönlantiin vallottaa vuorta, missä kukaan ei ole koskaan käynyt. Miten se oikein onnistuu? Minkälaista siellä on? Pystyks mä siihen? Hurjin ehkä tässä kuitenkin on se, että sitä on kyllä jännä, kun mä en ole kertonut tätä aikaisemmin missään. Varmaan kun tää video tulee ulos, niin silloin mä olen sen kertonut jo, mutta nyt mä kuitenkin sanon sen ensimmäistä kertaa ääneen. Airi on raskaana ja me otetaan meidän esikoislasta. Mä sain kuulla tämän tiedon 2 viikkoa sitten ja nyt mä jätän Airin itsekseen 8 viikoksi. Vähän jännittää, että miten hän pärjää. Ja vähän myös jännittää, että pystyks mä niinku tietyllä tavalla unohtaa sen asian, kun mun pitäisi olla tukemassa häntä siinä, että hän kantaa meidän yhteistä lasta. Mutta niin, pitää vaan koettaa nauttia tästä reissusta ja kyllä mä uskon, että se mun pikku lapsi sitten joku päivä, jos hän toivottavasti syntyy, niin saa olla ylpeä iskästä, että pääs näkemään vähän maailmaa ja näyttämään sitä myös muille. Ei siinä, nyt nukkumaan ja huomenna 10:00 lähtee kyyti kohti lentokenttää ja Grönlantia. Öitä. Hyvästi pehmeä sänky. Hyvästi posliinipönttö. Hyvästi juokseva vesi. Nyt se on meno. Oli semikuumottavaa ajatella, että tässä kohtaa kaikki tarvittava piti olla laukussa. Mitään ei pystyisi enää hakea jälkikäteen tai ostamaan periltä. Reykjavikin lentokentältä koneeseen meidän lisäksi hyppäsi vain muutama ulkopuolinen tyyppi. Ja takapenkin pojat numero 9. Kerrotaan teille pari faktaa Grönlannista. Grönlanti on yli 6 kertaa Suomen kokoinen maailman suurin saari. Asukasluku on vain 56 000, joista suurin osa asuu lounaispuolella, jossa myös pääkaupunki Nuuk sijaitsee. Me taas suunnataan aivan toiselle puolelle Grönlantia Kulusukkiin, jonka lentokentän rakensi Yhdysvaltain armeija vuonna 1956. Lentokentältä ulos astuessa mä en ollut koskaan nähnyt mitään vastaavaa. Semmoinen matkatavaroiden vastaanotto. Täällä ei ole semmoista perinteistä hihnaa. Siis kattokaa kuinka korkealla tää lumi on täällä. Tää on niinku päälle 2 metriä korkea lumikinos. Millähän tää tie on oikein aurattu? Kuinka iso kaivori pitää olla? Sieltä taitaa tulla meidän kyyti jostain. Päiväohjelma on siis se, että me saavuttiin nyt Kulusukkiin. Täältä me hypätään helikopterin kyytiin, joka matkaa 45 minuuttia tonne keskelle erämaata. Hetki kuitenkin nyt odotellaan ja valmistaudutaan. Onhan tähän käsittämätön meistä. Tarvii laseja, kun on niin kirkasta. Me siirryttiin odottamaan Hotel Kulusukkiin, joka oli hotelli kirjaimellisesti keskellä ei mitään. Ole tässä. Ilagutor Mjut. Semmoinen. Grönlannissa asusteli myös yli 2000 maailman suurinta lihansyöjää, eli jääkarhua. Tää tässä olikin vaan pelkästään poikane. Täällä löytyy tämmönen iso karhu. Jaha. No siis tää ei mahu edes kuvaa. Herranjestas. Kattokaa kuinka pieni käsi mulla on. Toinen yleinen eläin saarella on Grönlannin koira, joiden päätehtävä on vetää lumikelkkaa ja ilmoittaa, jos jääkarhu ilmestyy kylään. Meidän koko tiimi oli superinnoissaan lähdössä kohti erämaata, mutta sitten vastaan tuli ongelmia. Nyt lähti liikkeelle semmoinen huhu, että ilmeisesti keli on niin huono, että me ei päästäkään mahdollisesti tänään sinne perusleirille, eli keskelle ei mitään. Olisi kyllä kamalaa, jos näin on. Ei auttanut muu kuin odotella ensimmäisen kopteritiimin paluuta. Heidän saavuttua paikalle meille kerrottiin, mitä oli käynyt. Ei oo todellista.
Miten mä nyt edes selitän tämän tilanteen? Meidän oli tarkoitus matkustaa sinne erämaan keskelle 2 kopterikyydillä, ja ensimmäinen se meni, ja sit kesti tosi paljon aikaa. Sit meille tultiin kertoa, että se kopteri on tulossa takas, eikä ole tietoa, että miksi. No, sieltä sitten tuli koko porukka, kenen piti olla siellä erämaassa. Kuulemma siellä oli ollut niin paljon sumua, että helikopterikuski oli ollut vaan silleen, että joo, ei mennä. Ja se nyt meinaa sitä, että me nukutaan täällä Himputin hotellihuoneessa tää yö. Ei vitsi. No, ainakin täällä on ihan uskomattomat maisemat. Parhaat, mitä mä oon hotellihuoneesta nähnyt. Kyllähän tää nyt vähän helpottaa. Onneksi ei itse tarvi olla vastuussa, mitä seuraavaksi tapahtuu, nimittäin nyt on vaikea tilanne. Meidän on päästävä sinne erämaahan, mut turvallisesti. No hei. Heippa. Ollaan pikku iltakävelyllä. Joo, täällä on ilta. Vaikka täällä näin valosaa, on niin kesää, että täällä aurinko laskee vasta 11 ja on vaan pari tuntia pimeetä. Meillä on kaveri mukana, jolla on ase sitä varten, että jos tulee jääkaru vastaan. Ja ui. Onhan tähän käsittämätön meistä. Näkyvyys on aivan loputo ja tää hiljaisuus. Ei kuulu mitään. Ihan kuin oltais toisella planeetalla. Siinä on kulusukki. Tänne ei johda mikään tie. Tänne pitää tulla lentokoneella tai helikopterilla. Aikamoista elämää. Lähtö numero 2. Ainakin toivottavasti. Pari tuntia odotettiin kamat pakattuna, kunnes oli aika lähteä takaisin hotellihuoneeseen. Ei ole todellista. Toinen yö hotellissa. Ensimmäinen kerta vielä nauratti. Nyt ei niinku oikeesti enää herra jestas. Oltiin parattu helikopterilennut sinne erämaalle, mutta sitten ei vaan onnistunut. Ilmeisesti sää oli huono tai jotain. No, ei tässä auta muu kuin pitää mieliala ylhäällä ja luottaa siihen, että huomenna on parempi päivä. Hotellissa aika eteni tosi hitaasti. Onneksi mä löysin kirjan, joka kertoi jääkarhuista. Meille voi kuulostaa älyttömältä metsästää uhanalaisia jääkarhuja, mutta paikallisille se on tuhansia vuosia vanha perinne ja tapa selviytyä. Nykyään metsästys sallitaan vain tietyssä määrin, ja se tulee suorittaa perinteisin tavoin koiravaljailla. Siellä lähtee kyyti liikkeelle. Vähän on hankaluuksia, että mikä on kenenkin paikka. Nää lähtee ilmeisesti metsästämään. Sitten se on meno. Oho. Tyssäs. Yksi paikallinen näytti meille kuvan karhusta, joka oli tullut kylän lähettyville viime viikolla. It's very in a good shape. Oh. Very good shape. Fat and everything. Okay. Very fat and very good shape. Okay. Not hungry, nothing, you know. It's good. Looks very good. Grönlanti, päivä numero 3. Nyt se näyttää aika hyvältä. Aika mahdoton kuvitella, että tänään ei lähettäisi. Meille staroille ei tietenkään kerrota yhtään mitään, että mikä on suunnitelma, mutta kaikki näyttää hymyilevää ja olevan innoissaan. Se on ehkä tänään jopa meno, kuulkaas. Niin kävi käsky, että kamat kantoon ja kohti helikopteria. Hyvästi hotelli. Toivottavasti ei nähdä tänä iltana. Nyt lähdetään kohti lentokenttää. Kaikki kamat mukana. Lämpötila oli niin paahtava, että lumikinokset oli vajonnut järkyttävän paljon. Lumihäyryykö on niin kuuma. Siellä lähtee ensimmäinen kyyti kohti perusleiriä. Me mennään seuraavalla kyydillä. Me hypättiin kopterin sisään ja seuraavat maisemat, mitä mä näin, oli kauneimmat, mitä mä oon koskaan nähnyt.
Kattokaa, mihin mesta on laskeuduttiin. Ihan crazy. Tuo on niinku jäätikkö. Tuohon laitetaan teltat siihen ympärille, jääkarhuaita, sitten vessa laitetaan jonnekin ja ruokapaikka. Toi helikopterikyyti oli kyllä aivan käsittämätön. Siis se puhtaus, sininen vesi, kaikki nuo vuoret, lumi, kaikki on niin puhdasta, kaunista, koskematonta, karua. Kaikkea sitä samaan aikaan. Siellä näkyy meri. Viimeinen osa tiimiä tuotiin vielä kolmannella kyydillä, kunnes kopteri jätti meidät omille. Ensi kerralla kohdattaisiin ulkomaailmaa yli viikon päästä. Ei auttanut muu kuin ryhtyä hommiin. Jätä makuualusta. Mitä muuta? Makupussi. Majoneesi. En kaatunut. On kunnos. Avaruuspuoli ylöspäin. Kun mun omat kamat oli teltassa, mua odotti todella tärkeä tehtävä. 2 tuntia ollaan tästä väännetty, että koska arvaa mitä. Vessan pönttöä. Kaikki nämä kivet piti kantaa tähän näin ja sit kiinnitettiin naruilla. Mut juu, en oo kyllä aikaisemmin koskaan rakentanut vessanpönttöä. Ilta hämärtyy, retkikunta valmistautuu iltaan. Toi ei oikein toiminut, otetaan yksi. Ilta hämärtyy ja retkikunta valmistautuu yötä varten. Joo, paljon paremmin. Mennään tuohon. Tsiikatkaa mikä auringonlasku tuolla. Tässä kun ollaan pari päivää makoiltu hotellissa, niin kyllä tuntuu tosi hyvältä päästä tekemään ja touhuumaan, mutta on tää kyllä rankkaa kans. Varmaan kohta kun ollaan saatu paikalleen kaikki teltat, niin aletaan syömään iltapalaa. Oi vitsi, alkaa olla nälkä. Ihan aito nälkä. Siinä on meidän viikon safkat, on salami, juusto. Sitten on joka päivällä tämmönen pussukka, täynnä kaiken näköistä pähkinää ja sun muuta. Jokaisella oli vastuu valmistaa omat ruokansa. Meitä oltiin varoitettu, että suurin osa onnettomuuksista sattuu nimenomaan ruoan laitossa, kun käsitellään keitintä ja kiehuvaa vettä. Mä kuitenkin onnistuin keittämään ja kaatamaan mulle ja Saulille vedet. Nyt ollaan kiinnittämässä karhuaitaa. Jokaisella tolpalla seisoskelee 1-2 tyyppiä. Väsyttää tosi paljon, mutta eiköhän kohta päästä nukkuun. Aurinko nousee tuolta jo. Ensimmäinen päivä erämaalla. Pulkassa kello on. Paljon se on? 1.16. Herätys 7.00, eli tässä on jo enalaislaskee, mutta aika paljon. Munamies kiittää ja kuittaa. Öitä. Lämmin. Kyllä tää tarkenee. Ekana ylhäällä. Ei näy jääkarhuja. Tämmöset maisemat aamupissalle. Wow. Tuli nukuttua alle 6 tuntia, mutta on semmoinen fiilis, että nukuin todella syvästi ja hyvin. Ei mitään hajua, mitä tänään on ohjelmassa, mutta yllättävän virkeä ja kiva fiilis. Voi vaikuttaa sekin, että täällä ei ole pilven pilveä missään. Nyt pitää muuten laittaa aurinkorasvaa. Täällä palaa hetkessä. Nyt älä juman kautta poksauta tätä aitaa. Yes. Saulin vuoro oli keittää aamupalavedet. Meillä kaikilla oli retkituolit mukana, jotka voi kuulostaa ylimääräiseltä roinalta, mut ilman niitä piti joko aina seistä tai istua kovilla kivillä. Tämän päivän aamupala. Puuroa ja maapähkinämoita. Tää oli jotenkin koko ajan hirveen nälkä. Tänään olisi tarkoitus kiivetä tonne. Tai ehkä enemmänkin laskeutua. Meikäläinen näyttää ihan vuorikiipeilijältä. Tänään on tosiaan tarkoitus harjoitella näiden kamojen käyttöä, minkälaista on liikkuu nää päällä ja mitä kaikkea pitää olla mukana. Koska sitten huomenissa kiivetään jollekin noista
vuodesta. Meillä ei ole vieläkään kerrottu, että mikä se näistä on, mutta toi on vähän liian hurja. Mä veikkaisin, että se on toi. No joo, seurataan ohjeita ja mennään mukana. Herranjestas, mä en muuten korkea. Tää on jännä paikka, kun täällä on niin pitkät etäisyydet, mut niin hyvä näkyvyys. Toi jäätikkökin näytti ihan pieniltä, kun oli kaukana. Mut nyt kun tulee lähemmäs, niin se onkin ihan valtava. Kun kattelee, niin tuolla vyöryy aina silloin tällöin pieniä lumikokkareita. Pari kertaa tuossa eilen kuului semmoinen kunnon romahdus, kun tuli enemmänkin alas. Et oikeesti ihan milloin vaan tuolta voi tulla, vaikka kuinka paljon kamaa alas. Kattokaa minkä väristä vettä. Juuri näiden jäätiköiden sulaminen on yksi suurimmista ilmastonmuutoksen uhista. Jäätiköt on kymmeniä tuhansia vuosia vanhoja ja nyt ne sulaa ennennäkemätöntä vauhtia. Tuntuu todella voimattomalta nähdä, mitä ilmastonmuutos oikeasti aiheuttaa. Se on pakko pysäyttää, mutta miten? Tänään testissä tuhansia vuosia vanhaa jäätikövettä. Tosi kylmää. Aivoja. Joka tapauksessa on surullista ajatella, että tätä näkyä ei enää olisi olemassa parinkymmenen vuoden päästä. Kattokaa, täällä on jääkarhun jälkiä, jotka johtaa just tonne meidän majoituksen suuntaan, joka on tuolla. Niitä on ollut ilmeisesti 3 kappaletta. Tuo menee kans. Tuon kokoinen tassu. On ne kyllä isoja. Ei tää kyllä mikään läppää ole, että me ollaan täällä aseiden kanssa. Näytäpä tänne päin. Ei piru. Se on ihan oikeesti. Se on sitä. Ei. Jääkarhu karvaa. Ihan on pehmeä. Aamun käppäilyn jälkeen mä olin aivan puhki. Auringossa oltiin niin pitkään, että varmaan sain jonkun pienen auringonpistoksen. Nyt täällä ollaan vähän valmisteltu tätä telttakylää. Meillä on tommonen yhteisteltta pystytetty. Toinen pönttö on rakennettu ja me käytiin etsimässä vesilähde, mistä me saadaan vettä kerättyä. Ettei tarvi keittää. Nyt kuitenkin toppahosti alkaa ja illanvietto. Yksi mun lemppari juttu leirissä oli vaan istahtaa ja kattella hiljaa maisemia. Tämmönen sumu-usva on laskeutumassa tähän meidän leirin päälle. Silleen, että me ollaan niinku melkein pilven sisällä. Remulaadit. Ratsi. Sammuta. Siis kattokaa tätä sumun määrää. Tuonne ei niinku näe mitään. Tuolla on kaikki ne vuoret, mitä mä oon kuvannut. Ja nyt niitä ei näy yhtään. Kyllä nyt ymmärtää, minkä takia ne helikopterit peruu niitä lentoja, et eihän ne voi täällä lentää. Me ei tehty mitään loppuiltana, etenkin kun näkyvyys oli todella vaarallinen jääkarhujen kannalta. Ja 3. päivä erämaalla nukuin aivan täydellisesti 10 tuntia untapalloa. Nyt on energiaa ja aurinkokin alkoi paistaa. Tästä tulee hyvä päivä. On semmonen fiilis. Nää on kyllä aika väkäs nää mun uimasortsit. Mulla on hirveästi lämmintä mukana ja sitten täällä pitääkin olla koko ajan kalsarit jalas, kun täällä on niin kuuma. Ei oo arvannut. Tänään siis suunnattiin kohti jäätikköä, mutta yläkautta. Ehkä jopa valotettais vuori. Sitä ennen kuitenkin aamupala naamariin. Ensin lunta. Sitten pumppaus. Valotetaan bensaa. Sitten tulee liekki. Otetaan minuutti. Ehti sammuu. Ja kaikki uusiksi. Päivän puuro. Munakasta, majoneesia, näkkileipää. Ois täällä me rankempaakin olla. Sieltä vyöryy vähän lunta.
Joka kerta näillä tommonen vyöry. Retkikunnan johtaja Pata osoitti taas, kuinka paljon hänellä on kokemusta arktisista sääilmiöistä. Mitäs noi pilvet, mitkä tuolta tulee? Se on se meidän nää sadepilvet, jotka tulee iltapäivällä. Kello on nyt yksi. No, kello on yksi, niin parin tunnin päästä tulee. Katsotaan, mihin suuntaan nuo pilvet menee. Ne menee vasuriin, ne tulee tuolta, menee tonne. Eli noi tulee meidän päälle kyllä toi hässäkkä. Huhhuh. Ei näytä kivolta kyllä. Ennen myrskyä oli vielä aikaa käydä valloittamassa vuori. Aika löysää tää lumi. Lähtee luisu alta. Vuorta noustessa mä jatkuvasti pysähdyin ihmettelemään, miten nämä maisemat voi olla todellisia. Kattokaa nyt, tää on ihan niinku väsittämätön. Tää näkyvyyskin siis näkyy tonne satojen kilometrien päähätyyn. Niin tulehan tässä aika pieni olo. Huippu häämöttää. Hyvät naiset ja herrat, huipulla ollaan. Oi vitsi. Tuolta lähdettiin tänään. Toi pikkupiste. Ja tuolla on toi jäätikkö. Kukaan ei ole koskaan käynyt tän vuoren huipulla. Ja me porukalla nimettiin se Mount Eriteksi. Sen takia, että siinä on linnun kakkaa. Ja vähän pöllön oksennus näytti olevan kans. Kuinka syrkkä tää oikein on. Huiputuksen jälkeen olikin jo kiire palata takaisin leiriin ennen illan myrskyä. Iltapala syöty, täällä alkoi sataa, mutta onneksi meillä on nyt toi tiimiteotta, mihin voi mennä suojaan. Keli paheni iltaa kohden, joten me mentiin ajoissa nukkumaan. Yön aikana keli oli sen kuin pahentunut entisestään. Ei auttanut muu kuin laittaa repusta kaikki vaatteet päälle ja siirtyä ulos. Nyt sitten iski. Pikkainen myrsky. Vettä sataa ja tuulee silleen, että se vesi lentää niin kuin 90 asteen kulmassa. Nyt vaan tämän päivän ohjelmat luultavasti tulee olemaan aika paikallaan täällä leirissä, koska eihän täällä oikein voi tehdä mitään tällaisella kelillä. Mä en oo ajattelin kuitenkin alkaa tekee aamupalaa. Saa nähdä liittyyks kukaan muu seuraa. Kello on 12. Eipä olla oikein tehty mitään. Eikä oikein voi tehdä mitään. Mä ehkä huomenna paistaa aurinko. Nyt kun tuo ulkona sataa, niin mä voisin näyttää vähän tätä meidän telttaa. Vaikka tää näyttää näin sekavalta, niin on täällä jonkin sortin järjestys kuitenkin. Tässä näin on isompi bagi, joka kestää vettä. Siellä mulla on vaihtovaatteita, uimashortsit näin mä. Noi vaatteet tossa on ne, mitä mä laitan päälle, jos mä lähden pois. Voi sanoa, että se on aikamoinen operaatio, kun tästä poistuu. Pitää laittaa joku 4 kerrosta päälle. Tässä meidän jalkojen alla on tämmönen kaivettu kuoppa, että tässä pystyy istumaan mukavasti ja kätevästi ylettää tähän tavaroihin. Niin ja toimii tää myös tämmösen jääkaappina. Voin sanoa, että vesi pysyy kylmänä. Sitten tästä meidän makuutilasta löytyy tämmönen kananmunamatto, ilmapatja, että mukavan pehmeä. Ja tämä makuupussi pärjää kai johonkin -25 asteeseen, että on kyllä lämmin. Sää pysytteli todella huonona, joten ei auttanut muu kuin odotella seuraavaa päivää. Vuorokauden kestäneen makoilun jälkeen oli pakko saada jotain liikuntaa kroppaan. Tämmönen tieto, mitä te ette ehkä halua kuulla, vaihan just ensimmäistä kertaa kalsaritten reissu aikana. Joo, ei muuta. 8. retkipäivä käynnissä, josta ollaan oltu 5 päivää täällä erämaalla. Arki on alkanut aika lailla muodostua, että aamulla herätään 7 maissa, tehdään aamupalaa, syödään puurot naamaa ja sit kuvaillaan jotain. Nyt käytiin kuvaamassa just kalliolta alas narulla laskeutumista. Ja sit taas otellaan, että mitä kaikkea kuvausryhmä oikein keksii. Tällä hetkellä sää on taas aika sumunen. Näkyvyys on suhteellisen heikko, joten luultavasti joudutaan taas kerran oottelemaan aika paljon, että sää paranis. Se on aika rankkaa meikäläiselle, kun ei tapahdu mitään, kun mä oon tottunut olemaan semmonen, että mulla on aina hirveä vauhti käynnissä. Oli todella turhauttavaa, kun taas sää paheni iltaa kohden ja jouduttiin pysyttelemään teltan suojissa. Grönlannissa ollaan sään armoilla.
Please paistaa aurinko. Täällä paistaa aurinko. Paistaa. Oikeesti. Joo, mä näen se. Yes. Olis kukaan nähnyt. Hyvää huomenta katsojat, mulla on teille ilouutisia, nimittäin aurinko on palannut. Viimeiset 2 päivää ei ollut mitään muuta kuin pilvistä ja sadetta. Me ei olla edes nähty aurinkoa. Ja nyt siellä se möllöttää. Siinä vähän vettä. Hyvä keli meinasi sitä, että taas päästäisiin seikkailemaan leirin ulkopuolelle. Ensin piti kuitenkin käydä hakemassa vettä. Tuolla on meidän vesipiste. Tää on aika jyrkkä mäki. Pääsisiköhän pyllymäkeen? Ei päässy. Tosiaan erämaalla on 2 tapaa hankkia vettä. Ensimmäisenä sä voit keittää vettä. Toisena sä voit hakea sitä luonnosta, esimerkiksi puroista, joka on niin puhdasta, että sitä pystyy juoda ilman mitään sen suurempaa filtteröintiä. Kunhan nyt katsoo, ettei ole mikään mutasin kohta. Oma pullo eko, jos tää loppuu. Nää kivet hohtaa lämpöä, jonka ansiosta tähän syntyy tämmönen rinki kuivaa aluetta. Ja sieltä löytyy vettä. Kun oltiin saatu pullot täytettyä, suunnattiin jäätikön päälle tutkimaan jättimäisiä railoja. Railo lähestyy ja mut laitettiin kärkeen. Annettiin vaan tämmönen keppi, millä voi testaa, että kuinka paljon lunta on alla kautta jäätä. Nyt me ollaan jäätikön päällä, että maahan tästä on varmaan 100 metriä. Tuolla on tommosia aukkoja, jotka voi olla tosi syviäkin halkeamia. Toi jää siellä alhaalla ihan, niin se voi olla hyvinkin jotain 30 000 vuotta vanhalle. Tää? Joo. 30 000 vuotta. Joo. Ja nyt se näkyy tässä läpi. Joo. Oli outoa ajatella, että tämä jäämassa on 10 000 vuosia vanhempi kuin mikään jäljellä oleva ihmisen luoma rakennelma. Ja nyt se on katoamassa. Oli viimeinen ilta erämaalla ennen paluuta Kulusukkiin. Sarja oli saatu purkkiin, joten leirillä oli hyvin rento tunnelma. Yhtäkkiä me laitettiin bileet pystyyn tiimitelttaan. Johtoporukka otti esiin herkkuja ja ehkä vähän jotain vettä väkevämpääkin. Ei siinä kauaa kuitenkaan bailattu, sillä huomenna odotti todella vauhdikas päivä. Viimeinen päivä erämaalla. Aika kerätä teltat kasaan ja kamat kantoon. Reissu on vielä missään nimessä päättynyt, nimittäin tänään me siirrytään Kulusukkiin, jossa me ollaan yö, josta me siirrytään Islantiin, jossa me ollaan vielä 2 yötä, ja sit vasta ollaan Suomessa. Ja tää kaikkikin tapahtuu, jos kaikki onnistuu. Nyt ei tarvi enää miettiä, missä järjestyksessä kaikki on. Hyvästi teltta. Hyvästi pönttömaisemat. Hyvästi jäätikkö. Teltat on pakattu, tunnin päästä laskeutuu kopteri, joka hakee meidät 3 kyydissä. On kyllä jännä nähdä sitten itse matskuista, että kuinka paljon tämä paikka on muuttunut sillä aikaa, kun me ollaan oltu täällä. Ainakin meidän teltta on painunut varmaan 1,5 metriä alaspäin. Joka ilta on pitänyt kiristää kaikki narut uudestaan. Ja myös tää mun naama. Oi, ei tällä mitään. Mä en oo kattonut kertaakaan peilistä, että miltä mä näytän, koska täällä ei oo peiliä. Niin voi olla, että näytän vähän siltä, että on käynyt vähän ulkona. Retkeilee kavereitten kanssa. Vähän haikea fiilis, mutta samaan aikaan on kiva palata taas internet-yhteyden pariin. Niin ja käydä suihku, sekin on kiva. On se kyllä järeenlaista. Higalagu, giba, fif, saag, higari, siti, ja nagu. Selvä! Yeah!
On tuolla kaverilla duuni, lennellä täällä Grönlannissa ja soitella vähän septemberiä. Mikä fiilis? Hyvä fiilis, me ollaan maassa ja sun laatat. Laatat? Ja tossa rakennus, joka on muu kuin teltta. Siinä se on. Puhtaat lakanat, PV-sänky. Kyllä voi olla onnellinen niin yksinkertaisistakin asioista. Ei herra, jästäs minkä näköinen mä oon. Aikapunainen naama ja hiustenkin väri on vähän vaihtunut vaaleammaksi. Joo, fiilis on aika lailla semmonen kuin paistetulla makkaralla. Oli aika ottaa puhelin käteen ja katsoa, oliko kotijoukot yhtään ikävöinyt. Airi oli käynyt ensimmäisessä ultrassa, josta hän lähetti kuvan. Siinä se on. Höh, mä olisin toivonut kaksosia. No mennään yhden. Ihanaa, että kaikki on kunnossa. Pienen rentoutumistauon jälkeen mä halusin tietää, minkälaista on oikeasti asua Grönlannissa vuoden ympäri, joten me suunnattiin Kulusukin kylään. Siellä on koirat levolla. Ei ole kyllä kummosia vahtikoiria tässä, kun kävellään ja ei mitään reaktiota. Vaikka nuo koirat on tosi söpöjä, meille sanottiin, että niitä ei saa mennä selittämään, koska ne voi purra, ne on tosi villejä ja sit jos ne puree, niin sen jälkeen omistaja tulee ja laittaa kuulan kalloa. Täällä noin koirat on työvälineitä eikä lemmikkejä. Grönlanti on todella riippuvainen Tanskasta. 60% maan budjetista tulee Tanskalta, joka osittain annetaan suoraan kansalaisille. Tanska niin kuin maksaa näille ihmisille, että nämä on täällä. Niitä ei käytännössä tarvitse tehdä töitä sen takia, jos ne haluaa. Joka sitten on johtanut aika moniin ongelmiin täällä päin. Täällä on esimerkiksi alkoholismia tosi paljon. Enkä ihmettele, täällä ollaan, keskellä ei mitään. Pimeä talvi, hirveästi lunta, ei mitään tekemistä, rahaa tulee tilille. Mihin sen käyttäisi? No, vaikka pulloa olutta. Tai tupakka. Paikallinen kyläkauppa. Pilersius. Tänne ei saa tuoda alkoholia. Täällä lukee suomeksi. Talouspaperi. Tulee. Lukeeko? Kato. Lampi. Onko tää niinku teetä? Ei hele. Tää on joku mahtava. Paikallinen influenceri. Siis tää on ihan upea tää pakkaus. Ei oo hirveen laaja valikoima kyllä. Jukunuttia. Vielä on jonkin verran hedelmiä. Paprikahvia kun mennään hirveen ylös kunnossa. Vähän on lautapelejä. Sit on aseita vieressä. Tossa on niinku panokset ja karkit vierekkäin. Ase piti jättää kaupan ulkopuolelle. Mitähän noi koirat on ulvoa? Tuolla on tommosia taloja, mitkä seuraavalla tuulenpuuskalla kaatuu. Ja tässä on tämmönen suhteellisen moderni koulurakennus. Ihan koriskenttä löytyy. Vähän on vaan jätetty auraamatta. Kerrankin yllättää donkkaa. Joku on parkkeerannut veneensä tuohon talon pihalle. Kaupungistuminen näkyy myös Grönlannissa. Kulusukin asukasluku on laskenut 20 vuodessa yli 35%. Uudet sukupolvet lähtee etsimään parempaa elämää ja samalla perinteinen kulttuuri vähitellen katoaa. Tosi paljon täällä näkyy roskaa maassa. Eikö yhtään roskista? Siinäkin muovipullo. Hurjan näköisiä, kun niillä on karvat pystyssä, kun ne kattoo tänne päin. Siinä vaatis portaat pikkasen kunnostusta. Onko siellä lunta sisällä? Oh. Mua kiinnostaa jotenkin tosi paljon se, että minkälaista täällä on elää. Et nää ihmiset on elänyt täällä vaikka kuin pitkään. Sit yhtäkkiä on tullut länsimaalaiset keksinnöt, kuten muovi ja mitä kaikkea. Ja näitten on sitten ollut pakko sopeutua siihen uuteen maailmaan. Mut ei näillä ole mitään juoksevaa vettä tai jätehuoltoa. Siis kattokaa tätäkin. Tässä on paikallinen jätehuolto. Ja suuri osa noista varmasti päätyy tonne. Se on kyllä tosi surullista. Mutta ei näitä paikallisia ihmisiä voi syyttää siitä, koska niiden elinkeino on aina ollut metsästys. Ne on elänyt tästä luonnosta, mikä niiden ympärillä on. Ja sitten on tullut länsimaalaiset, jotka on sanonut, että te ette saa enää metsästää, koska ilmastonmuutos. Ja eihän nämä ihmiset täällä ole aiheuttanut ilmastonmuutosta. Toki saa näin edelleen jonkin verran metsästää, mutta niihinkin on laitettu tiukat rajoitukset. Herra Jumala, mikä näky, ei herra jestas.
Ihan sairasta. En mä osannut kuvitella, että täällä näkisi tällaista. Koko kylän roskat. Tämmösten maisemien edessä. Pelkästään jos peittää kädellä ton osuuden, niin tää on niinku uskomaton luonnon maisema. Mut sitten. Miettikää kuinka paljon tosta siirtyy tonne mereen. Ihan käsittämätön fiilis. Mitä tässä voi tehdä? Ei tarvitse mennä historiassa hirveän kauas, kun Suomessakin oli ihan ok heittää roskat vaikka järveen. Mutta tämä on niinku täydellinen esimerkki siitä, että kuinka nopeasti täällä on asiat muuttunut ja ei ole vaan pystytty reagoida siihen. Me tultiin niinku kattoo merimaisemia. Ja tää olikin tällainen näky. Ihan käsittämätön juttu. Täälläkin on joku luu. Kenen luu tää? Joo, ei tällaisia nää joka päivä. Täällä on niinku elektroniikka ja lentokenttätuolit taitaa olla siinä ja jääkaappia. Batteria. Ja ajatella kuinka paljon tuolla jään alla on aikaisempaa roskaa. Tuollakin on jotain talojätettä. Huhu. Kokonaisuudessaan mulla jäi todella kaunis kuva Grönlannista. Thank you very much. Ehkä siinä on jotain suomalaistakin, kun löytää kauneuden karuista ja kylmistäkin olosuhteista. Tulee ikävä. Tää reissu sai mut ajattelemaan niin mun omia valintoja kuin koko maapallon tulevaisuutta. Kun näki, minkälaisen jäljen ilmastonmuutos ja ylipäätänsä maailman jatkuva muutos tekee, tuntuhan se pahalta, mutta sen kautta mä opin katsoa itteeni peilistä ja miettimään, että mitä mä voisin tehdä tämän maapallon eteen.